Siinä olisi Mersa myytävänä. Pensa 6 on, ei ole virrajakajan kantta. Mitä tällä on pari sattua tuhatta ajettu, 2,5 täällä. 2,90 litran kone 6. Saisiko tällä pari sattua? Katsotaanpas. Mä seisoo renkahin täällä. Näkyykö mittari lukeva? En tiedä onko. Pittikö 177. Ei kun tuo. 1771 on mittarissa. Mutta eihän tällä ole paljon ajettu siinä mielessä, jos pitää paikkansa. Semmosta. Konepeltiä en sano auki, olisin voinut nostaa tuolla tässä pihillä vettä auki tuo vaijeri jumissa. Oho. Joo, eiköhän siinä. Sivuikkuna takko on rikki, muuten on ehtä. Niin, tämä on muistaakseni 2 yläpuolisella nokka-akselilla. Tää joku video tehdä aukosta tuo konepelti. Tuu vaan tässä mieleen, että tämäkin laitettava. Joo, eiköhän siinä.